otetaan tässä tää ohtalamputestiä ja mulla nyt ei tuossa piässä olevassa sitten oo akut. Ei oo ihan täällä, mutta otan nyt kun saan nyt akkuja tässä illan päälle hommattua, niin heti otetaan pientä testiä. Elikkä mulla on nyt kädessä, mulla nyt on tämmönen, mikä mulla on aina ollut tämä ohtalamppuja. Minä nyt osoitan sitä suoraan tuonne eteenpäin näin. Tästä katsotaan näin. Vertailua. Ja nyt minä osoitan tuonne eteenpäin. No ei se kyllä tuonne noin. Tuonne asti se nyt näyttää. Tuolla nyt on mehte. Tai tuota ranta. Minä tämän sammutan nyt. Noin. Ja nyt minä tempasen tätä ohtalampusta niin ensimmäisen valon päälle. Tuosta. Ja katsotaan nyt. Oho! Katsokkepas nytte! Minkälainen ero on ensinnäkin, kun nyt puhutaan, mikä mulla on tässä, niin tämä maksaa Suomessa semmonen 15 euroa, maksako tämä vaeltaja. Tuollainen lamppu. Minä tempasin nyt 12 euron lampun. Ja niin kuin näette, niin tuolla näkyy niinku, tällähän nyt ei äsken näkynyt tätä mehteä ollenkaan tässä tuolla lampulla. Niin otetaan tämä, minä selitän nyt tämä, miten tämä mennyt. Nyt mulla on tässä nyt yksi valo vielä. Nyt kun minä panan toisen kerran nappia, niin silloin syttyy pelkät sivuvalot. Eli nyt on kaksi pelkkää sivuvaloa vielä. Eli ne pienemmät valot. Niin silläkin näyttää aika hyvin. Ja nyt kun minä panan sen niin kolmannen kerran nappi, niin silloin on kaikki yhtä aikaa vielä nyt. Mutta on kyllä. Tähän ostokseen on kyllä nyt tyytyväinen, että pystyy pimmessäkin kuvailemaan ihan täysin nyt, että kyllä meillä valoa riittää. Mökkinäkki. Ja sitten viimeinen toimintohan siinä on tuo. Annettavas olla vaeltella musiini ja tyrkättää nyt pielle tuosta niin tuo ohtolampu. Oho! Mihinkäs se vaeltajan lampu? Minä en näe sitä nyt tiedä missä sitä valloa.